The Marshes of Awakening. En tarkalleen muista, mitä tässä piti tehdä, mutta mä muistan, että tää ei ollut kiva. Enkää pois. Ai. Minä en pidä tästä yhtään. Enkä tästäkään. Kuka nää sillat oikein rakentaa? Kiva. Hui saatana! Ai saatana. Voi jehena. Tästä se matka vasta alkaa. Ai, mene pois. Mikä sä olet? Minä uhraan itseni, jotta saan sinut vapaaksi, ystäväni. Pääsisikö tästä? En näköjä. Voi vittu. Dörö! Bye bye. Kiva kun kävit. Älkää hankiko flunssaa, se ei ole kiva asia. Hui saatana, opasi sokala. Saimme sen tapettua, loistavaa. Osu sinne! Kuinka monta kertaa Murfisut on vangittu? Kuinka sä voit olla joka ikisessä häkissä täältä Lontooseen? Mikä ihmeen nynnerä sä olet, Reima, kun sä et osaa uida? Onko sekin taas niitä taitoja, joita lyni... Mikä sinä olet? Mene helvettiin siitä! Ei! Reiman, nyt ei jäädä tanssimaan. Mitä mun pitää tehdä sulle? Ei saatana. Mene tästä ohi joka tapauksessa. Hyvästi. Hui. Jaa. Olisit eti sanonut. Että vihreätä lumea on nyt joka paikassa. Mitä tää peli oikein kuvittelee, että mä en osaa? Ai. Tää peli on ihan oikeassa. Mä en osaa! Ja mä teen sulle. Haluisitko sä tulla sieltä tänne? Tulisitko sä? Voisitko sä millä? Viittisitko sä millä? Hienon näköinen puu muuten by the way. No ei sitten, minä tulen sinne. Toivottavasti tosi silta ei tuu tänne asti. Koska tää käyttää tietysti kameraa ilman niin, että mun on pakko hoitaa asioita, hei! Moi. Jutellaanko? Jutellaanko tästä? Mä haluisin vaan tonne puuhun. Et sä kuitenkaan on menossa. Ei! Ei sitten. Reiman. Yritä edes. Kyllä sä osut siihen. No vittu, ei mene lähellekään. Noni. Huijaamalla se Five Nights at Freddy'skin voitettiin! Ai se tanssi, et. No minä menen tänne sitten, moi. Mä pääsen, tässä on seinä! Mitä on tämä? Jaa. Ai hänen piti vartavasti mennä sinne seinän luokke tanssimaan, vai niin? The Walk of Life. Tää juosta Lini... Ly. Sen nimi on Ly, mä oon kutsun sitä Liniksi. Piste. Laitan sen ylimääräisen N sinne ihan vaan, että se taipuu suomeksi. Tää juosta Lini kanssa kilpaa. Haluuks mä? Haluun. Mä kokeilen. Mä huono tässä. Jos mun pitää juosta tommosen perseen perässä, niin se on kyllä melkoinen motivaattori. Eikä vaan tää ollut semmonen, että kaikki lumit pitää kerätä, vai pitääkö mun vaan voittaa sut? Nainen! Tule takaisin ja vastaa. Minä tulen, älä huutele siellä. Me puhutaan tästä vielä, Lin. Pakotat mut juoksemaan tuossa perseessä perässä. Ei siinä mitään. Hyvännäköisten perseiden perässä on hyvä juosta. No joo, mä tulen koko ajan. Nainen, mihin meillä on niin kiire? Voisin heittää monta mautonta vitsiä tässä vaiheessa, että mihin meillä on kiire, mutta koska... No niin, no. Ei mulla oikeastaan mitään syytäkään, miksi mä heittäis niitä, mutta koska minä olen Sophisticated Grace, niin minä en huuda niitä. Hei, Lyn! Älä jätä! Älä nyt! Juoksen noin perhanan kova, mulle tulee mieleen susta vaan Hunter tosta Spyrosta. Mulla on jotenkin samanlainen tyyli juosta kai. Tai pomppia tai jotain vastaavaa. Miten hemmetissä sä hyppäsit tonne asti? Nyt saatana, kikattelisit vielä siihen päälle, niin tää olisi jo... You made it! Mahtavaa! Mä sain enkat täyteen, mistä hyvästä? Oliks mulla jossakin vai senkkoja poiskin? Mä saanko mä lisää... No joo, aivan sama. Reiman, voitko hitaammin vielä kävellä sinne exitille? The Whale Bay... Voi ei, mä vihaan tätäkin paikkaa.
Itse asiassa mie vihaan Reiman kakkosessa ihan kaikkia paikkoja, mie vaan pidät tästä pelistä. Miksi sulla sitten on se? Hiljaa, mulla oli ylimääräinen 5 euroa. Mies. Paljasta minulle salasi. Reiska, nyt ihan tosissaan. Reiska! Ei sinne alas, kun sinne ylös. Jos nyt ehdotahdon ollut mennä sinne veden alle. Tästä tulee ihan mieleen Tomb Raider 2. Reiska, pitäis päästä sinne. Eikö tän... Topi. Älä koske siihen johtoon. Ja hei. Tulit sitten siihen katsomaan, että mitä minä teen. Minä pelaan. Koitan nyt Minä pelaan, jätä minut rauhaan. Siinä on tuleville perheen ja perheen isille ja äideille niin neuvo, miten kannattaa puhua lapsen kanssa. Ja mene, hui saatana, sinun piraaja. Että menes nyt pois siitä. Isi pelaa! Siinä oli piraaja. Ne haluun oikeesti päästä perille tästä Raymanin anatomiasta, että miten se toimii, koska jätkällä ei oo käsivarsia. Vai helvetin suuret nyrkit ja jalkaterot. Ihan vitun iso nenä. Tuosta tulee meille digitamamon. Voisin tappaa teidät tähän saman tien, vaikka yhdellä kertaa. Ette tienneet tätä. Ai saatana! Hylläri pylläri. Sieltä tulee. Op! Mä arvasin, että sieltä hiekasta hyppää joku. Voi! Se hyppi oikein päälle. Mikä jätkä? Juureimman, mä tiedän, että meillä ei ole nyt kovin kaikki hyvin. Tuo on vaan hieno toi Raymanin kuva, oispa kaljaa. Voitko räkiä niitä ilmakuplia, kiitos. Vitu piraaja nyt pois. Vai ene pois? Ne oli pelottava. Pelottava kädetön ja jalaton jäpä. Minun ilmakupla, mene pois. Typerä kala. Mä teen susta lohifileetä. Ja makrillipastaa. Nyt pois siitä, hauki mureketta. Kalakukkoa. Minulle. Menkää nyt pois, herranen aika. Valas, mihin sä mua viet? Minä autoin sinua, et edes kiitosta antanut. Nyt minä vien sinun ilmakuplat, koska noi piraajat. Ei piraajat edes voi ottaa ilmakuplia, niille ei ole keuhkoja. Tässä ei ole mitään järkeä. Tyhmä peli. Haluaisin huomauttaa, että olemme yhä veden alla. Haluaisin huomauttaa, että minulla on rajallinen ilma. Vittu toi valas vaan kattoo vieressä. Dörp. Ei! Haluaisin vain maalle! Kuinka monta katsiinia voi tulla peräkkäin? Tässä pelissä voisi vähän juodakin. Bossi. Tän mie vielä muista. Reiska! Mut sä kysyit sitä! Mun huolestuttaa se, miltä sun naama näyttää. Se on tämmönen illuminaatti. Ai ai! Rayman rakas! Meidän pitää oikeesti puhua tosta sun tähtäystaidoista. Voidaanko pitää tällainen... vakava puhe! Sitten kun... Ja sä tulet lähemmäs. Kuinka ystävällistä? Nyt sä menet taas kauas. Kuinka epäystävällistä. Yeah! Ilmestyykö sullekin Rayman tekstiä tohon oikeeseen elämään vähän niinku Scott Pilgrimillä? Voi ei, hirveä hinku heittää joku ulttissitaatti, mutta... Ei kehta. Minun sisäinen valoni. Muuttumisvalo. Mitä sinulla on sanottavaa, Linin naama? Tame the walking shell to go ahead. Haluaisin huomata, että se ei ole shell. Tame. Mä luin, että train. Sillä ei mulla aikaa tähän. Me voidaan jatkaa tätä vaikka koko päivä, herrasen. Sun nimi on Steve. Jee! Mä en tiedä mitä sanoa. Siinä on toinen kaveri. Mene sinä pois!
Steve ja minä rakastamme sinua hyvin paljon, mutta voisitko painua hemmettiin? Mä ymmärrän, että teillä on jonkinlaista sibling rivalryä menossa, mutta voitko nyt hei please häipyä siitä? Mä rakastan teitä molempia yhtä paljon. Voi please, ei mitään katsiineja tähän väliin. Mä haluaisin mielelläni sillä, että sä katsoo sit tonne ovelle päin, mutta käyhän tääkin. Mun olisi varmaan pitänyt hypätä. Sillain sekunti ennen kuin mitään tapahtunut, niin mä muistin sen, että ai niin. Se räjähtää. Ei oo kovin terveellistä seistä sen kyydissä. Sano nyt, että se ovi pysy sentään auki. Kyllä, ei tullut takaisin raukkamaisesti. Yksi on teknisesti se koskettaa mun olkapäätä. Mä haluaisin huomauttaa, että toi ei mulle koskaan lapsena näyttänyt miltään raketilta. Se näytti isolta lyijykynältä. Pystyks mä hyppimään? Steve! Ihan tosissani. Nyt loppuu se pelleily. Ei tässä on mitään kivaa, herranen aika. Ja pukittelee niin paljon. Bukittaa vai pukittaa? Vois taas hypätä! Nyt vois muista. Jää katsiin. Ja sit tulee mieleen ne amnesian katsiin, kun kaikki menee valkoiseksi. Nyt vaan sanoin, että mun pitää tuoda sulle jotain närästyslääkettä. Laksatiivia. Life potionia käytetään yleensä siinä vaiheessa, kun ollaan kuolemaisillaan! No kyllä minä haluan tallentaa tähänkin väliin. Mutta eiköhän tää ollut tässä tällä kertaa. Kiitos kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Liittykää seuraamme taas ensi kerralla. Siihen asti se olisi morjens.